sama valo peilikuvana. Eli se tarkoittaa sitä, Tuomas, että toi... Kato, mä olen. Toi valo making tuolta, millan. Toi valo vähän tuolta, millan. Toi valo millan taakse. Eli peilikuva. Mennään. Ja nyt ei voi treenata ja rakentaa valoja samaan aikaan. Se ei vaan onnistu. Nyt on tehtävä jompikumpi. Äkki. Takaspäin. Sit toisen. Siinä. Ja sit mene seuraavalle valolle, joka on tuolla pyl... Käy. Näyttelijät valmiina. NYT nyt. Ja vielä uudestaan. Valmiina. NYT nyt. Vielä kerran, nyt vielä tuli ihan tunteella, ja NYT nyt, kiitos, playbackin. Käy. Ja olkaa hyvä. NYT nyt! Jes, kiitos. Ja Riina... Käy. Ja olkaa hyvä. NYT nyt! Kiitos. Play. Käy. Ja olkaa hyvä. NYT nyt! Kiitos. Käy. Olkaa hyvä. NYT nyt! Jes, nyt on hyvä. Kiitos. Käy. Tässä. Sitten sä meet niinku heti, kun sä näet niinku Freihin osuu silloin, kun sanoo niinku, vähän niin kuin sanoo nyt, niin sitten sä niinku alat menee jo tänne kyykkyyn. Nyt kun me niinku... Käy. Ja olkaa hyvä. NYT nyt! Kiitos. Käy. Ja olkaa hyvä. NYT nyt! Jes, kiitos. Nyt Sarina. Käy. Ja olkaa hyvä.